Oi, olet sä nyt rento? No tavallaan joo. Hyvä, koska nyt on mun vuoro. Mitä? Ei tietenkään. Minä hieroin sua ja nyt on sun vuorosi hieroa mua. No ei samana päivänä. Ei samana päivänä. Niin, kato kun mä oon nyt rento. Ja jos mun täytyy hieroa sua, niin musta tulee taas jännittynyt. Henri, sä et osaa käyttää edes kielikuvia. Niin, mitä sitten? No kato, kun kielikuvien käyttö vaatii mielikuvitusta, ja sen takia me ollaan täällä. Käyttämässä kielikuvia. Käyttämässä mielikuvitusta, hakemassa vähän säpinää. Hei, hei, tänä yönä sulan sinunkin. En aio vatvoa mun ongelmia.